eli ollaan täällä Saariston vitun rengastiellä vetämässä tätä näin. Niin jumalauta, vittu täällä on joku saatana. Täällä on joku. Mitä vittua? Jumalauta. Ihan ruostesta jarrulevy. Ruostes putki. Onkohan ketään koskenut tähänkin? Kyllä mä veikkaan. Oho! Onko lemminkone? Olet putkasta. Ei oo. Ei oo. Oh, hups. Tässä on joku 86 kone. Joo, ei siinä. Alright, nyt on Vleelogi. What shall we buy? Yes, we are over here. Oh, here is wings. No, yes, here is wings. Good wings. Yes, but we are in the Sale here. Yes, Saaristo. Swedish, Finland place. Yes. So we talk English. Yes, we know. It's now called. Oh, there's There is, no but they're way. over. Should we go to K-kauppa and see if there is? Let's buy these and let's go to K-kauppa. No niin, we buy these and then Oh, go to K-market. Yes, know. no niin, But, vittu suka. Miksi me okei, no niin, nyt riittää englanti. So we buy fries from here. Yes. We're gonna buy fries. Because with the Oreo, Rino with the Oreos and me with the Oreos. Raspberry duo biscuits. Mopedis pissing. Kuuntele, vittu kuuluu kaukaa. Aija. Sä tulla. 50 euroa. Aija. 50 aisa. Vittu. No vittu. Oisin tumpi. Mä en oo varma mitä vittu olet mun naamaan, mut jotain nestettä, onkohan vittu jäähöjä? Oliko se kuumaa? Tosi pieni määrä lentti tuolla. Joo, oi vittu, lähes Suomen naamaan jäähöjä. Jokainen vähän ruhuta fatte poliisiin. Tiki taka, mä passa mimmi tiki taka. Varsa peli, tää shorty menee edes takas. Big fucka, tää mimmi se on dick saka. Big chapas, kutsu mua big stomachs. Ainoa asia mun pääs on vaan rahaa. Ai kun sitä menee, sitä pitää tehdä takas. Mulla ei oo ongelmaa, sit kun mä saan bagin. Sit kun mä saan bagin, annan plugit tulla läpi. Sit se tulee läpi, antaa bagin olla trappis. Double up my money. Mopedis pissing. Kuuntele, vittu kuuluu kaukaa. Aija. Sä tulla. 50 euroa. Aija. 50 aisa. Vittu. No vittu. Oisin tumpi. Jos vittu vedät. Ajaa. Toisin. Oisit vetänyt tosta vittu niin helvetin lujaa saatana. No, mä en oikeastaan tiedä. Niinkun. No jätä nyt tosiaan. No. Miltä se niinku tuntuu? Mä en oikeastaan, en tiedä, hyvin voi olla toi vittu meni vaan 97. Kyllä. Voi viddu.
Pitänyt hetken matala profiili. Kytöt jos sun peräs, mut ei oo saanut mua kiinni. Jos haluat jotain, niin me tullaan kotiisi. Jokainen mun negru huutaa fuck the poliisi. Pitänyt hetken matala profiili. Kytöt jos sun peräs, mut ei oo saanut mua kiinni.